homma. Mut hyvin meni. Yes. Siinä on nyt pölliä kyllä kerrakseen. Terveiset pitkästä aikaa täältä metsämökin havupatjalta. Tulin tänne tosiaan toissapäivänä oltuani ensin viikon työreissulla Itä-Suomessa siellä vanhoilla tutuilla seuduilla. Mutta että koska reissaaminen aina on niin uuvuttavaa, niin teki mieli sitten tulla heti tänne omaan rauhaan ja tyhjentämään mieltä. Minun piti ottaa ihan vain kevyesti, mutta että luonto ja sylviä myrsky oli päättänyt toisin ja no onneksi oli vain yksi kuusi kaatunut ja siinäkin oli tosiaan ollut hevosmuurahaisten tekemiä onkaloita, niin siksi varmaan tosiaan oli mennyt nurin. Ja eilen sen tosiaan sahasin ja ensin jännitti tosi paljon, kun en ollut kuitenkaan sahaa käyttänyt muutamaan kuukauteen ja enkä muutenkaan ole kyllä varmaan noin isoa puuta edes sahannut, mutta että ihan kivasti se meni ja pikkuhiljaa sitä sitten alkoi muistumaan mieleen, miten kaikki oikein toimii. Niin olen kyllä tosi tyytyväinen, että sain noinkin ison puun sitten tehtyä pölleiksi. Ja nyt sitten on ainakin polttopuuta. Ja onni oli tietty se, että se oli kaatunut tälle puolen metsää, koska tuohon saa ihan viereen peräkärryn ajettua, koska tuon sammaleen alla on ihan mursketta. Niin tarkoitus on sitten viedä nuo pöllit sitten sinne kotiin lämmityspuuksi, koska täällä mökillä on jo varmaan ainakin parin vuoden tarpeisiin klapit tehtynä. Mutta että risua kyllä tulee ihan valtavat määrät ja olen tässä nyt miettinytkin, että pitäisikö hommata oksasilppuri vai toinen vaihtoehto voisi olla se, että voisi tuonne alas metsän laidalle ja tuon riistapellon väliin tehdä risuaita, niin saisi sitten ainakin jotenkin hyödynnettyä nuo risut, koska ei oikein siinäkään mitään järkeä, että ne aina polttaisi pois. Mutta että katsotaan. Mutta että olen tosiaan tässä myös tyhjentänyt tuota toista rakoliiteriä, käärännyt sieltä klapeja sisätiloihin. Ja se on vielä vähän keskenkin. Ja sitten sain myös siivottua ja järjesteltyä varaston. Keräsin sieltä kaikkea roinaa pois. Ja sitten myös vihdoin sain pestyä ja puhdistettua kaikki lintujen ruokintalaitteet, koska eihän siihen mene kuin tovi, kun on taas se aika käsillä. Niin. Joo. On ollut tosi ihana olla täällä pitkästä aikaa. Siitä on kuitenkin jo 2-3 kuukautta, kun on viimeksi täällä ihan kunnolla ollut.
Mutta että minä tykkäänkin antaa linnuille ja kaikille muillekin eläimille pesintärauhan täällä. Ja itse viihtyykin syksyisin ja talvisin sitten täällä enempi. Ja kyllä aamut alkavat jo tuoksua syksyltä, vaikka nyttenkin kyllä on tosi lämmin päivä. Mutta että kyllä tässä on jo joitain kurki- ja hanhiparvia tuolla taivaalla näkyy nyt. Niin kyllä se syksy sieltä lähestyy. Mutta joo, minäpä menen nyt vielä jatkamaan sitä minun klapisavottaa. Joten kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon. Ja toivottavasti tykkäsit. Ja nähdään taas pian.